toiseksi viimeinen video menossa. Tänään mulla olisi 4 tehtävää, jotka mun täytyy suorittaa. Ensimmäinen olisi tilaa puhelin. Toinen, käy uudessa työpaikassa. Kolmas, hanki Emmalle syntymäpäivälahja. Ja 4. olisi se, että mun täytyisi miettiä, mitä mä laitan viikonloppun Halloween-bileisiin päälle. Mutta aloitetaan niiden suorittaminen näin työpäivän jälkeen. Eka tehtävä tehty, uusi puhelin tilattu. Vielä olisi 3 tehtävää jäljellä. Ei muuta kuin seuraavia tehtäviä kohti. Hyvin mennään suorittaa tehtävää numero 2. Eli toiselle puolelle Pasilaa. Siellä uusi työpaikka odottaa. Työmaakin edennyt tuolla. Nyt oltais sitten täällä Länsi-Pasilassa. Mun uusi duunipaikka on tossa mun selän takana. Sinne lähdetään kohta sisälle kattoon. Siellä pitäisi olla Jeesin hallituksen kokous ja sinne täytyisi lähteä moikkaa tyyppejä. Jälleen hississä. Seuraava paikka. Täällä on tullut jo ihan pimeä. Toivottavasti se mesta, mistä pitäisi se lahja käydä ostaa, se on vielä auki. Se olisi 3. tehtävän aika. Pitäisi löytää täältä se mesta, mistä mä hain Emmalle sen lahjan. Lahja hankittu, 3. tehtävä suoritettu. Olisi 1 jäljellä. Lahja nyt. Hieno kortti ja kaikkea. Laitetaan se tänne Jemmaan. Katsotaan kauan se kestää siellä. Emmalla on synttärit siis vasta viikonloppuun, joten nyt ollaan vähän etuajassa, mutta ehkä se malttaa odottaa sen aikaa. Pitää vaan valita vielä kirja, minkä väliin se laittaisi. Nyt pitäisi valita, mitä mä pistän päälle viikonlopun Halloween-juhliin. Mulla on 3 vaihtoehtoa. Ensimmäinen on tää. Nallepuku. Tuttu myös mielenosoituksesta opintotuen puolesta. Vaihtoehto 2. Hulk. Ei
selitettä. Vaihtoehto 3. Jedi. Siinä on vaikea valinta, minkä mä näistä valitsen. Mutta onkohan mä oon tehnyt päätöksen? Valitsin Jedi Hulk.